mielestä ammatillisen erityisopettajalla on semmoisia pelivälineitä kohdata niitä erilaisia oppijoita ja yrittää aina löytää sit sille jokaiselle semmoinen oma tapa, yksilöllinen tapa viedä sitä oppimista eteenpäin. Ammatillinen erityisopettaja on yllättävän monipuolinen paketti. Aluksi mä luulen, että se on pelkästään ihminen, joka on nuorten koulutuksessa mukana, ohjaa nuoria eteenpäin. No, tavallaan jotenkin tarkkisluokkalaisten kanssa tekemisissä tai erityisten opiskeluongelmien kanssa. Mutta mä yllätyin positiivisesti, että se voi olla kaikkea muutakin. Että se on yleensä opiskelijan auttamista melkein missä tahansa kohdassa. Erityisopettaja voi toimia myös muunlaisissa ympäristöissä, erilaisilla kursseilla, aikuiskoulutuksessa, vankilassa. Se on laaja kirjo, missä ammatillinen erityisopettaja toimii. Tahokissa opiskelu on minusta ollut hyvin luontevaa. Tänne on ollut helppo tulla. Täällä on mukavat opettajat ja ohjaajat, jotka luovat semmoisen hyvän, rennon tunnelman. Opiskelu on ollut aivan ihanaa 10 vuoden tauon jälkeen, täytyy myöntää, että se on ollut semmoinen rikastuttava kokemus ensinnäkin. Sitten on kiva, kun meillä on ryhmässä lähipäivät, eli tavallaan putoo toiseen maailmaan. Ja sitten loppujen lopuksi on aika mielenkiintoista tehdä niitä etätehtäviä, että pistää itsensä likoon ja etsiä vastauksia. Opiskelijalähtöistä ja me pystytään hirveän paljon kirjallisuus, mitä me luetaan, niin sovittaa sen mukaan, mitä me työssämme tarvitaan. Mulle on selvennyt, että mitä tämmöinen erityisopettajan niin tämmöinen ammatillinen tehtävä on. Mulle on niin auennut se, että nämä kaverit, mitkä tarvitsee erityisopettajaa, ei ole mitään niin riesoja luokassa, vaan heillä on saattaa olla lahjakkaita kavereita ja paljon annettavaa, mutta he tarvitsevat tietyissä asioissa tukea, että he pääsevät eteenpäin tässä ammatillisella uralla. Täytyy myöntää, että muutaman tämmöisen lähiohjauskirjan jälkeen mä olen hyvin energisoitunut, että mä olen ollut 2 päivää työpaikalla niin vähän turhankin energinen, että on pitänyt sitten hiukan jarruakin painaa, että aika paljon on saanut virtaa ja energiaa oman työn tekemiseen. Meillä muun muassa on työnohjaus tässä, mikä on minusta aivan fantastisen hieno juttu, että meillä on mahdollisuus lähteä rakentamaan tämän omaa ammatillista identiteettiä tässä koulutuksen aikana. Tämä opiskelu on näin monimuotoista ja sitten tavallaan, että se kohdentuu koko ajan siihen meidän omaan tarpeeseen siellä työelämässä myöskin tämä opiskelu. Että se on niin kuin, me opiskelemme itseämme varten. Ja Tampereella on paljon muutakin hyvää tavoja, esimerkiksi illaistujaisessa hyödyntää esimerkiksi pleivona, makkarapannu pitää käydä ulkopuolistenkin, ulkopaikkakuntalaistenkin kokemaan. On välillä rankkaa, mutta tämä on antoisaa opiskelua. Jos vielä emmität ammatillisen erityisopettajan hakemista, niin kun mä sanoisin, että ei muuta kuin laita paperia tulemaan vaan, että se yllättävän nopeasti on kevät edessä ja saatat olla haastattelussa ja pian valittuna tänne koulutukseen, suosittelen.